Tervetuloa takaisin, rakkaat katsojat. Temptation Island Suomen 12. kausi lähestyy uhkaavasti ja on aika antaa kansalle lihapuhetiedonanto. Viimeksi kävimme läpi tulevan kauden parit, joten pitäkää siis hatuistanne kiinni, kun juustoisien vanlainereiden myrsky pyyhkäisee ylitsemme. Sillä nyt on nakkia näpistelevien narttujen ja lihapiirakkapoikien vuoro. Ja jotta ei kukaan pääsisi kertomaan totuksia siitä, että olen kaavoihini kangistunut, aloitamme tällä kertaa miehistä. Rene, 21, Tampere. Moi, mä oon Rene. Mä oon tuleva palomies. Palomies. Ja jos meille syntyy täällä jotain liekkiä, niin sitä mä en oo jo sammuttaa. Hyvä, että Rene osaa ennakoivasti siirtää vastuun muille, kun joku varatuista naisista päättää illan päätteeksi testata, syttyykö pieru oikeasti tuleen. Useita polttopulloiskuja. Rene kertoo käyvänsä kuntosalilla vain 6 kertaa viikossa. Huhhuh, mega loseri. Ozan, 21, Tampere. Moi, mun nimi on Ozan. Ja mä tulin näyttää teille, mitä lähidän lämpö on. Epäonnisen huonosti ajoitettu slogan. Nuutti, 24, Järvenpää. Moikka, mun nimi on Nuutti. Ja ottakaa tää, miten otatte. Mä tulin uittaa mun tuutti. Elias, 23, Seinäjoki. Morjesta, mä oon Elias. Ja tällä reissulla tutte näkee, millaiset Ellun bileet mä saan aikaan. Näin Eliaksessa hieman itseäni. Letkaukseni ovat aivan yhtä hyviä kuin ala-aste ikäisenäkin. Ja pillujenkin elehdintä suuntaan on varmasti myös samaa tasoa. Elias varmasti jo sutii kuopissaan, että pääsisi yllättämään neitokaiset. Arvaa mitä, länttä vastapäätä on itä klassikolla. Jussi, 22, Rovaniemi. Hei, mä oon Jussi. Ja mä oon muodin opiskelija. Mä näen, että sä sopisit hyvin mun päälle. Olen aika varma, että Namu Jussi on vain kevyesti maskerattu Isaac Eliot valeasussa. Hannes, 25, Valkeakoski. Hanneksen niskavaivainen promokuva tukisi hieman tätä konttorin kuuleen IT-tukihenkilön habitusta. Morjesta. Mä oon Hannes. Mä oon aktiivinen kaveri ja voin luvata, että mun kanssa kun lähdet treffeille, niin ei tarvii istua. Ainakaan seuraavana päivänä. Joskus sitä miettii, kuinka paljon viihdyttävämpiä nämä sloganit olisivat ilman kiertoilmaisuja. Moi, on Hannes ja tykkään vetää ensitreffeillä perseeseen. Pyry, 23, Helsinki. Moikka mimmit. Mä oon Pyry. Mä tulin tänne siksi, että mä aion panna. Olli, 30, Joroinen. Terve, me on Olli. Me on tämmönen maatiaiskolli. Ja tehdäänkö niin, että mies ilitä ja sie kehräät? Olli on perinteinen maalaisnalle. Niin sanottu Adonisupulla. Ja nalleista puheen ollen, mikäs helvetti se sieltä tulee? Joonas, 25, Tampere. Moro. Mä oon Joonas, mä työskentelen kaivosalalla. Ja mun on varmaan pakko tunnustaa, että mä oon ennenkin käynyt kielletyssä kolossa. Hyvä, että Joonas tunnusti. Tämä pillurepla plörähti hänen huulintaan sellaisella 2% itsevarmuudella, että hän varmasti halusi sen sanottuaan juosta takaisin kolonsa piiloon. Nallekarkki kaalokoru viuhuen. Okei, miehet on käyty läpi, mutta... Hän moikissa. Sofia, 22, Helsinki. Moikku, mä oon Sofia. Ja mä voisin vaikka sun viekkuun sopia. Suitsukkeet haisevat ja Florence and the Machine pauhaa, kun Sofia jakaa kallion vegaaniskeniä kohauttaneen tofu-reseptinsä. Ehkä. Ulkonäöstä voi ammentaa vain niin paljon. Maria, 33, Heinola. Moikka, mä oon Maria Heinolasta ja mä tulin katsoa millaisia marjanpoimia täältä löytyy. Siinä ovat varatut naiset aivan Joosefina, kun Maria Heinolainen pääsähtää reissussa neitsellisesti raskaaksi. Annika, 22, Lahti. Moikka, mä oon Annika Lahdesta, ja mä lähden täältä sun Hanikaa kahdesta. Gone. Moi, mä oon Tieli Smurfina. Mikä helvetin Tieli Smurfina? Selvä. Tii, 32, Lappeenranta. Mä tulin tänne smurfaatteen miehet pyörryksiin. Vannoutuneet smurferit varmasti heittelevät kaukosäätimiä ruutuun.
Sä voit painua helvettiin ollessa kaikkea muuta kuin smurfinamainen. Smurfinalla oli blondit hiukset ja sininen iho, eikä siniset hiukset ja ihonvärinen iho. Tai sitten tämä lempinimi tulee vaan siitä, että hän on tottunut samaan kaikki kylän miehet. Kuka tietää? Nelle, 23, Turku. Moikka, mä oon Nelle, Hoitsu Turusta, ja mä tulin pitää huolen teidän kullanmuruista. Nelle kertoo harrastavansa thai-boksingia ja kirpputorien kiertelyä. Pitää vain toivoa, etteivät nämä tapahdu kovin usein samanaikaisesti. Anna, 24, Helsinki. Moi, mä oon Anna. Mä oon henkilökohtainen avustaja, joten jos sä et huolehtinut sun miehestä kotona, niin mä teen sen mielelläni nyt. Varatut naiset saavat pitää varansa, kun Anna pesettää ja tuseeraa heidän ukkoja, mikä kerkeää. Sofia, 20, Oulu. Moi, mä oon Sofia. Mä oon mehubaarissa töissä, niin mä ajattelin vaan tullut katsoa, millaisia mehuja teistä saisi irti. Vittu makaroni kaurikastiketta. Emilia, 24, Helsinki. Moi, mä oon Emilia. Mä oon näyttelijä. Näytteleks mä nyt, jos mä sanon, että mä vien sun miehen? Kuinka joku voi ollakaan niin kokonaisvaltaisesti näyttelijän oloinen? Voin miltei haistaa tunkkaisen nuorisoteatteritilan asbestilta löyhkäävän ilmapiirin, jonne koulutapahtuman yhteydessä pakotettiin. Aino, 20, Fuengirola. Moikka, mä oon Aino. Vähän niinku se jäätelö. Voisi olla sun uusi lempparimaku. Siinä olivat tiukat analyysini näistä ihmisistä, joista en tiedä yhtään mitään. Saamme nähdä heidän edesottamuksiaan lisää, kun Temptation Island Suomen uusi kausi nyt kähtää käyntiin 8.11. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Näin mielen ensi videossa. Moi. Rahasi ovat todella arvokkaita meidän korporaatiollemme. Hymmentä ja huulille.